kaikista. Laulaa siitä, kun vihdaan vastuksista huolimatta. Me saavat toisensa, ja kuinka osansa. Kirkas on ja valoisa, oi Suomen nuori. Ruotsiksi. Ei saa laulaa työttömistä, ettei huutais kommunistiksi. Tule laulaa tytöstä ja tule laulaa pojasta. Laulaa siitä, kun vihdaan vastuksista huolimatta. Me saavat toisensa ja kuinka osansa. Itseni laskeutuu, taksi sata turistia, kohta ruskiatta nahka esitellä kotona. Sen idän takaa kuuluu silikoiran huuto, se säikkyy suihkukonettaan. Maami tulee kotiin puoli kuudelta, ei tarvii hauan enää yksi papistaa. Ote talon kirjasta, tarua ja totta. Ote talon kirjasta, monologi moodissa. Naapurissa nuori mies herää. Poika vuosien kavereita kaipaili, sitä yhtä hullua etenkin, niistä ainoata, jonka kanssa tappelin, ja sitä toista, joka kahvitunnilla kertoi nähneensä heinikossa kissapetoja. Mulla on tästä asti aika, muutama lantti mammona, mielin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aika, sydän vasta puolillaan, mielin määrin kahvia tupakkaa. Eikä unohda öitä siinä talossa, maattiin sentään eri huoneissa. Yhtä lähdettiin kaste tuulilasissa. Ei oo ihme, että koulut kesken jäi. Mulla on tästä asti aika. Opittu sitä soittamaan ja sitten me ajateltiin, että nyt tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko mennä joka paikkaan ja pyytää Suomen kansalta anteeksi, tai sit vittu hajota. Ja me päätettiin, että mehän ei anteeksi pyydä.
sen pelko oli viiden jalan alta. Tiesin, etten välttyä pois enää suudelmalta. Tiesin muutakin, salat universumiin. Pyörteeseen, vedin minut pyörteeseen. Mukanasi pyörteeseen. Montako elämä ihminen elää eläissään? Siltä, että siitä on turha pitää puheita, turha piestä suutansa. Hei, hei, laulaja. Valettelisin, jos väittäisin vihaavani kauneutta. Valehtelisin, jos väittäisin, ettei mikään mua helota. Ois kai siisti antaa periksi, toteais vain kylmästi, ei tästä mitään tuu. Lähtis kävelemään, painais oven kiinni perässään. Talven turvaksi nuohen talletin. Tahkoosi taivuin, mietin viikon kuin lussuin. Tahkoosi taivuin, mietin viikon kuin lussuin.
käy. Laiskuudeksi ehkä luuli, mut ei siellä enää pojakaan näy. Koko lakka kiinni on, musta tuli tarpeeton, tarpeeton. Koko lakka kiinni on, musta tuli tarpeeton. Sä kertot mua, tartat mua, vaikka tiedät kuinka vierelleni painoan. Sua sä kartat mua, kartat mua, etkö tahdo vai etkö tohdi rakastua. Sä kartat mua. Kuinka monta puoletonta hyötä vuoksesi kiitin ja huoltani huokailin. Huomisesti ilta riepoissa ruokia kulutettiin ja kirkaita piinoja vaatettakin kannatin noin periaatteessa. Oleellista on kai edes jotain. Tietämys riittää just niin paljon, että se tietää, että KV on olemassa, mutta ei tiedä, mitä siellä maalilla tapahtuu. Siellä nimittäin tapahtuu kummia. Siellä on niin paljon porukkaa, että kukaan ei tiedä, mitä tapahtuu. Sen sijaan me tiedetään ihan tasan, mitä tapahtuu seuraavaksi, koska mehän ollaan vähän tällaisia niin kuin kokeneita ja rutinoituneita musiikkibisneksen ammattimiehiä, joita ei mitkään tällaiset niin kuin asiat hetkauta sinne eikä tänne. Kun me ruvetaan soittamaan, niin se sitten menee ihan just nappi eikä melkein. Ja seuraavaksi kysymys onkin, että mitähän me sitten mahdetaan soittaa tämän kaiken tietämyksemme ja selkeytemme niin kuin no ei niinkään todistaa, vaan sen kannattelemina. Koska se on ihan mahtavaa, kun on tällainen tietämys ja rutiini, niin sen jälkeen niin sitä voi vaan istua sen rutiininsa päällä. Ai ja paska haisee! Pidetään sellainen aika vanha biisi, koska mä sain tänään kuraa niskaani sellaisesta kielioppivirheestä, jonka mä oon tehnyt 8-vuotiaana, niin mennään ihan sinne saakka. Ai anteeni. Joo, kyllä. Täytyy muistuttaa, Timo, että sä sanoit 8-vuotiaana, että antenni on anteeni. No niin, momma ne molemmat net. Ja me soitetaan toi vanha kappale nimeltään Sylistäsi heräsin. Tää on semmonen, että kun me istutaan rutiinin päälle, niin me vaan heilutellaan jalkoja ja katsellaan, kuinka kaikki tapahtuu. Lintujen en kerro miksi hyvin.
lähden eiliseen, mutta en. Muuten vaan on onnellinen. Sä et rakasta mua ikuisesti, sä et rakasta mua tosissaan. Sulle mua rakkaan on sun unelmas, olkoon niin. Kyllä me niin kuin varmaan ollaan aina ajateltu, että tää on jonkunlainen soul-kappale, mutta kyllähän te tiedätte, kun tää Itä-Suomen ihme kotiteollisuus soittaa soulia, niin suurin piirtein tällaiselta se sitten kuulostaa. Päädetään kaikenlaista joutumaan, joka